tervetuloa Supervalpaa ja mun veli. Ja Citruna haasti jo pari kertaa putkeen. Yhden kerran. Tällaista paskaa. Viime kerralla, just äsken, kun me oltiin pistämässä suhun tätä Citrunaa, niin Emir lähettää viesti. Video loppuu. Joten sama, ei tule tänne kameraan. Älä nyt. N-Y-T nyt. Vähän tätä tuu vetää. Mitä sä teet? Siellä menee. Vittu sieltä tuli paljon. Ei näe mitään hirveen... Haluan kato. Mennäisin koksetta. Vielä nyt tehdään muuten sellaista, että mä käydään Mr. Saken suuhun ja Ei käy, siemenit tulee suuhun. sitten se kaataa mun suuhun, että mä käydän ensin sun suuhun. Joo, tää ei ole ainakaan mitään. Joten mennään tällä pallilla. Tällä pallilla varmaan Ei sitä kuole! Katsokaa nyt. Katsokaa. Ei siitä No! Mutta tää oli tällainen jouluspesiaalihaaste. Ja erittäin maukasta. erittäin maukasta kyllä. Mutta jos tykkäsit paljon, tykkäsit näpöä, sitten pidän paljon dislikenä. Ja kaikki vapaaehtoista. No, minä olen Supervalppa, hän on mun veli eli Mr. Sakke. Näemme seuraavassa videossa. Se on moi!